Hyvää päivää, hyvät fanit. Viime kerrasta onkin jo aikaa, kun oltiin silloin siellä Interreilaamassa, mutta nyt on taas aikaa Liina ja Laurin matkavlogin ja tällä kertaa kohteena on Montenegro. Ja nyt ollaan lentokentällä ja ollaan tämmöisessä hienossa paikassa kuin Oak Barrel, juomassa vähän olutta ja sitten kohta lähtee lento ja sitten jatketaan siitä ja kippistä vaan. Kippis vaan. Nyt ollaan täällä lentokoneessa. Saatiin ilmaiset mehuskiliinit ja lentoon kohti Dubrovnikia, joka on sitten siinä Kroatian puolella. Ja sieltä otetaan auto alle ja kuullaan sitten siellä uutisia taas. Heipä hei! Nyt ollaan laskeuduttu tänne Dubrovnikin puolelle ja täällä on oikein leutokeli, oikein mukava olla ja nyt etsitään sitten autovuokraamoa. Lento meni hyvin. Nyt ollaan raja-asemalla menossa Montenegron päin. Meillä on kaikki asiakirjat, pitäisi olla ok ja nyt ihan kohta päästään tarkistukseen. Ja auto on keltainen. Me ollaan nyt päässyt tänne hotelliin majoittumaan ja tultiin vähän syömään ja väsyttää. Moikka moi! Me ollaan nyt Peraste-nimisessä kaupungissa ja tällä vähän satelee ja oli vähän vaikea löytää autoparkkiin, mutta me löydettiin kissoja, joten se on hyvä. Me valittiin tämän Montenegro matkakohteeksi, koska mun mielestä se kuulosti vähän joltain kissajutulta, ehkä vähän niinku Gatonegro. Mutta me ei tiedetty, että täällä on oikeasti näin paljon kissoja. Täällä on niinku tämmösiä kissoja ja tämmösiä ja tämmösiä ja sitten täällä oli, mihin se meni? Täällä on kaikenlaisia kissoja, me ollaan nähty monta. Nyt seuraa auton esittely. Auto on keltainen. Vuokrattiin Dubrovnikin lentokentältä. Oltiin laitettu tätä pieni auto, mutta ei tää ihan mikään niin kuin Toyota Yaris oo. Nyt saavumme Kotorin vanhan kaupungin muurien sisään. Tää on aika riskinen. Ollaan kissakaupassa ja täällä on paikallista kissadesignia. 400 vuotta vanha puu ja kissamuseo. Kokeillaan juoda tällaista koktaa, joka on joku slovenialainen juoma, jota täällä juodaan. Me oltiin tuossa hotellilla muutama tunti, mä nukuin siellä ja sitten lähdettiin pimeään tultua vähän katselemaan paikkoja ja ihan mukava lämmin ilta täällä on.
Nyt tultiin Lahden toiselle puolelle. Tuolla on se meidän hotelli ja tuolla on se perästä, missä oltiin eilen. Ja sitten täällä on vastaanottokomitea. Me ollaan nyt kiivetty aika pitkään, varmaan joku puoli tuntia ja kauhean hiki. Me nähtiin semmonen villi aasi, jolla oli näin pitkät kaviot ja sitten me nähtiin semmonen outo paikka, joka näytti joltain salaiselta asepaikalta ja sitten me pelkään, että täällä on salametsästäjiä ja puumia ja ryöväreitä ja me nähtiin myös veripisaroita paljon. Me löydettiin vihdoin joku. Sivistyksessä taas. Ilmeisesti vuodella ja vuodella ja kaikki nämä lapset. Jopa sopimuksessa vai pikkukin suuri. Pikkukin suuri. Tosi kuitenkin. Svi gledali to, pratili to, je bilo jako zanimljivo, ali smo 1000 epizoda. Onko se vaan mukaan vai? Hei hei! Perästissä syömässä ja tänään oltiin tuolla korkealla. Me oltiin just hotellin spa- ja saunaosastolla ja se oli oikein mukavaa. Siellä oli suomalainen kiuas ja muutenkin sauna oli oikein hyvä ja tultiin sitten nyt vähän virvoittelemaan tähän terassille ja päästiin juttelemaan paikallisen kanssa vähän saunomisesta ja Suomesta ja kylmyydestä ja pimeydestä. Tultiin tsekkaa katolinen messu sunnuntai-aamuna. Tuolla on taas meidän hotelli. Se ei ollutkaan auki, joten mennään toiseen kirkkoon. No nyt on aika lämmintä ja me ollaan tässä ottamassa vähän aurinkoa ja hienoja kiviä myös ja meillä on drinkit ja meillä on drinkit ja hyvää yötä. Mä oon nyt tämmöisessä ravintolassa nimeltä Veranda. Niin sitten äsken oli vähän alkupalaa ja oli aika tuhtia ainakin mua tekemässä tiukkaa tän pääruun kanssa. Missä se viiksivallukissa on? Kahvia. Hyvää huomenta taas. Meidän takana istui jotain suomalaisia ja sitten se oli vähän noloa, mutta sitten niin, mä oon menossa Ikaalisiin. Ja sitten mä tilasin tämmösen omenaa ilmavassa taikinassa aamupuolella. Mutta tää ei oo kyllä omenaa nähnytkään, mä en tiedä onko tää se oikein vai väärä, mutta ihan hyvää on. Ja katsoppa tuonne. Täällä on iso fetajuusto. Ale wiesz co się chujowo, bo ono nie otwiera. Ticket for the can I identify?
mamma. Kesti noin tuhansia vuosia saada tää aamupala tänään. Täällä on vähän ruuhkaa, mutta vihdoinkin saatiin. Ollaan nyt tällaisella serpenttiinitiellä ja vähän pelottavaa, mutta onneksi täällä on tämmöiset reunat ja kyllä vähän tutisee jo polvissa. Vähän tutisee. Hienoja puita. Aika korkealla ollaan ja mikä fiilis ajaa täällä? Tää on hauskaa. Juu. Terveisiä vaan sinne äitimuorille. Vaude. Onko hieno? Onko täällä kissa? Onko kissa? Valoa tunnelin päässä, valoa tunnelin päässä. Ei, nyt otimustunnelista ollaan korkealla. Tuolla on Kotor. Tuolla on semmoinen hotelli. Tuolla on kyllä perästä. Siellä on tivat ja lentokenttä. Nytten taisi alkaa alamäki ja täällä ollaan ruskaretkellä. Lähtiin ruskametsän läpi tänne ylös ja täällä on jotain hienoa. Me ollaan nyt korkeamman vuoren päällä ja mitäköhän täällä on? Mulla on vuoristotauti. Tuolla näkyy Kotorinlahti. Tuolla on Jetini, minne me ollaan menossa. Siellä on ihminen. On saavuttu Jetiniä, joka on historiallinen pääkaupunki. Syödään vähän evästä ensin. Tässä on leipä. Sitten meillä on myös jotain tommosta kurkkuja. Ja jotain muutakin. Siellä on luostari. Be properly dressed. Mä istun tähän tuolla. Mitä? Tuonne vaan heitetty hiekkaa. Tuo on valtava Montenegron kartta. Tehtiin tulla tosi hieno tippukiviluolaan, mikä olisi täällä aika lähellä sitä Jetiniä, mutta siellä oli pelkästään opastettuja kierroksia ja seuraavalla kasvasta tunnin päästä, niin lähdetään nyt sitten Budvaan. Tuolla on jotain savua ihan kauheesti. Kyllä se varmasti on savua. Se näyttää tulevastaan täältä. Oi, kylläpä on pelottavaa. Nyt ei näe kyllä yhtään, että mihin ollaan menossa. Onpa pelottavaa, pitäisikö meidän ajaa vähän hitaammin? Tuossa on tommonen merkki, mun mielestä toi näyttää vähän, että siinä olisi sulkapallo. Tunneli! Nyt ollaan ihan tosi savuista, tai mitä se nyt onkaan. Onkohan se vaan pilvi? Kattokaa nyt tonnekin, ei näy mitään. Rekka päästi meidät ohi, kiitos rekka. Lehmä.
Jee, lehmää! Missä lehmää? Saari nimeltä Sveti Stefan. Ja nyt tulimme Budvaan. Täti antaa kissoille ruokaa. Täällä on myös tupli. Ei tupli. Toi on tupla. Tuplo. Tuplus. Ei tupli. Mitä sä ajattelet tästä pizzasta, Liina? Linnoitus. Ruokaa kissoille valmiina. Vaikka ei täällä kyllä kissoja oo. Hei, tää on habanero. Ihanaa! Koiran ruokaa! Tuolla on ravintola. Mä tiesin sen. Oi se kala. Ja kulaus. On taas uusi aamu ja nyt ollaan menossa pienelle gondoliajelulle. Eli vuorille taas korkeuksiin ja näitä laivoja ollaan ihmetelty hotellilta. Niitä on täällä aika paljon tämmöisiä risteilyaluksia. Hyvä fiilis, hyvä fiilis. Täällä ollaan. Täällä on tämmöstä hissimussaa. Hei, vilkutetaan näille. Hei hei, hei hei. Hei hei. Tuolta me ajettiin. Auto näkyy edelleen tuolla. Bro. Sieltä nyt avautuu hienosti Kotarinlahti. Siellä on vähän laivoja jumissa. Vai nyt niitä on 4? Rip noi laivat. Oh no! Oh no! Ei oota, mulla on kivikengässä. Noin. Liina kävi eilen pissalla tuolla. Boosted.
Work less than you can and what can bring others. Se oli siinä toisessa. Meillä on nyt 2 tällaista korttia, koska se, mikä me ostettiin eilen, niin se oli sellaisella ihan sairaanhuonolla Englannilla tehty halpa kopio. Ja sitten me löydettiin tämmönen hyvä, niin nyt meillä on ne molemmat. Ja nyt mennään takaisin 1,5 kilometriä. Tää on hurjampi kuin Linnanmäki. Tää on paljon hurjampi kuin kakkahousussa. Nyt mennään 1,5 kilometriä takas, nyt on kohta korvat lukossa. Nyt ne vissiin saitan toisella noita laivat tyhjennettiin. Me käytiin uimassa. Ja oli suolaista. Juu. Koira vai kissa? Koira. Ostettiin vähän jäätelöä ja nyt Liina tarkistaa, että onko meidän postimerkit riittävät lähettämään postikortteja. Edellisellä ainakin sanottiin, että 2 merkkiä per kortti, joten kuulostaa vähän. Uutiset suoraan Katarista. Vihdoinkin laivat ovat liikkeellä. Olemme aamu 8 asti seuranneet 4 laivaa, jotka ovat olleet vain ankkurissa, ja nyt ne vihdoinkin liikkuu, ainakin yksi niistä, takaisin Pasilaan. Tui tui. Köly. Linnalla on hieno tausta. Onko se kissa? Mä en ole ikinä ollut näin onnellinen. Mulla on mun oma kissa. Mutta sitten voisiko saada jälkiruokaa, niin sanoin, että ei ole nyt jälkiruokia, mutta että vähän elimistösokeria. Mä heräsin vähän ajoissa, mutta ei enää väsyttänyt yhtään, niin mä nousin sitten katsomaan auringon nousua ja keitin vähän kahvia. Liina syö nyrkin kokoisia mustikoita. Viimeisiä viedään. Ota pitkät pois hetkeksi. No okei. Ei se näytä niin hienolta. Siellä näkyy Perast. Tuolla näkyy myös se Korkeakirkko, missä oltiin matkan alussa. Ja myös kaukana tuo Mausoleum vuori. Vielä toisesta paikasta Risan. Nyt kun matka alkaa lähestyä loppuaan ja on tällaiset viimeisen päivän kiesit tässä menossa, niin ajattelin vaan vähän muistella, koska ei tainnut tulla esimerkiksi videopätkää ollenkaan siitä, kun alun perin tultiin Serbiasta, mistä maasta se oli, Kroatiasta Montenegron puolelle, niin oli aivan kauhea haju ja mulla meni aivan usko, että mitä tästä matkasta voikaan edes tulla. Mutta sitten kävi ilmi, että se ei ollut Montenegron haju, vaan meidän edessä meni semmonen valtava teurasauto, semmonen rekka. Tai en mä tiedä, mutta siellä oli paljon sikoja ja kaikkea muuta. Niin se haju tuli siitä, se lopulta kääntyi pois, niin sitten olikin ihan kiva selkeä. Sitten muita muistoja, niin mä haluan vaan kertoa parista kissasta, mitä ollaan tutustuttu tässä reissuaikana tuolla Kotorissa. Niin yksi tärkeä henkilö tämän matkan aikana on ollut sellainen henkilö kuin Pizzakissa, joka alun perin me nähtiin yhden pizzerian, oliko se penkillä tai siinä lattialla jonkun maassa siis jonkun tuolin vieressä kerjäämässä pizzaa. Ja se oli hyvin syöneen näköinen, niin siitä tuli Pizzakissa ja se on niinku elänyt tässä meidän reissuaikana puheenparressa ja ollaan nähty hänet tai hänen ystäviään ainakin useampi. Sitten oli videollekin pääty semmonen, jonka mä nimesin Teemu-kissaksi, koska se vaan näytti niin hauskalta, että se oli vähän niinku Teemun näköinen. Ja sitten se oli siitä tuttu, että se tuli kerjäämään katkaropurisottoa
ehkä saattoi johtua sitä, että mä annoin sille yhden katkarapun, niin se ei lähtenyt millään pois, jos tuli syliä ja kaikkea. Ja sitten vielä oli kissa nimeltä Markus Setä, joka nyt vähän jollain tavalla vähän muistutti Markus Setää. Mutta sellaiset muistot halusin tässä vielä jakaa. Ja varmasti tulee vielä videoita tämänkin jälkeen, mutta nämä nyt tämmöisenä ajanviitteenä kerron. Ja musiikin tarjoaa Srpski Radio. Sika. Tultiin vielä kerran katteroon, koska kissat on niin kivoja. Tultiin viettämään viimeistä iltaa tähän samaan Kontte-ravintolaan, missä oltiin syöty niitä pelkkiä jälkiruokia aiemmin, koska täällä Perästissä on niin hienot näkymät. Ja sitten me saatiin, kun me tultiin, niin ne toi tähän, niin kun, että ravintola tarjoaa jonkun tämmöisen. Niin me ei nyt otettu sitten edes alkupaloja, koska me ei pystytä syömään niin paljon. Vaikka kerrankin me oltais löydetty hyvä alkupala, eli vuohenjuustoa. Niin, joo. Ja sitten me saatiin myös tämmöiset käsidesinfektio. Liinat. Täällä kiertää yksi kissa tätä ravintolaa. Mä oon niinku... En mä tiedä mitä mä teen täällä. Mä oon ihan muuten vaan kierroksella. Ihan muuten vaan. Me annettiin sen nimeksi Anders. Ja nyt me saatiin meidän ruuat. Mä sain tämmöstä jotain hienoa ja Liinakin sai hienoa. Ja myös me tilattiin molemmat olutta, jonka nimi oli siinä listassa Mamut. Ja me ajateltiin, että se on vaan tämän kielen sana, koska täällä on myös saari, jonka nimi on Mamula. Mutta se olikin kirjoitusvirhe, se on oikeasti Mammut. Ei ole mitään helppoa tapaa sanoa tätä. Srpski Radio. Sano vain ne 11 kirjainta 2 sanaa, niin olen sinun. Srpski Radio. Lähdetään aamuhämärässä. Tsekattiin just tulos. 3 kissaa, herranjestas. Hei, Boutikue Hotel Amphora. Onpa meillä liikanneikkuna. Kohti lentokenttää. Saatiin eväitä mukaan. Aamupalalaatikon unboxing on täällä porkkanalaatikkoa. Leipää! Juhuu! MP-leipä. Hyvä. Aurinko siellä nousee kovaa vauhtia ja ollaan paikassa nimeltä Strp. Tässäpä on sitten vielä kaikenlaisia sanoja, mitä me ollaan opittu tässä matka-aikana. Ja ne on aika lailla kaikkikin sillai niin orgaanisesti opittu, eli ei olla mitään kääntää käytetty, vaan niin päätelty käyttöyhteyksistä. Ja ne olisi tällaisia: hvala, kiitos, pekara, leipomo, sobe, lukee monesti hotellien seinissä, ja sitten sen jälkeen rooms, niin, ja sitten zima. Niin se on varmaankin, että huoneita. Sitten on, mä en muista mikä tää ihan tarkasti oli, mutta omena on joku jabuka tai joku tämmönen. Mä en silleen oppinut itse, että mikä se tarkalleen oli, mutta mä oon vielä tunnistamaan se. Se on joku jabuka tai sellainen. Sitten dobro on hyvä. Ja TV-sarjossakin se voi olla myös sellainen, että selvä ok vastaa dobro. Sitten meidän mielestä tosi hauska oli topli. Vähän niinku tupli. Topli on kuuma. Esimerkiksi kuumat juomat oli topli jotain. Sitten TV:stä myös opittu Volim te, rakastan sinua, ja myös Kotorissa luki Volim Kotor, rakasta Kotoria tai jotain tämmöstä. Sitten Exit, kylttien kanssa lukee aina Itslats. Sitten aina kun mennään koulun ohi, niin tiessä lukee Zona Škola, eli koulualue. Sitten täällä sanotaan lähtiessä ciao, Italiasta tuttu, tämmönen tervehdys. Sitten bussiasema tai bussipysäkki tai niinku linja-autoasema on ilmeisesti autobuska. Sitten en ole ihan varma mikä tää on, ehkä autohuolto tai joku tämmönen, mutta on autoschlep. Sitten krkva, kirkko.
Rimski, roomalainen. Ehkä jollakin tää on ollut itsestäänselvä, mutta mulle tää oli uusi asia. Sitten tietenkin maan nimi Črna-Gore, Musta vuori. Sitten ollaan päätelty, että Boka on Lahti. Ja sitten Lip tai Lipa olisi ehkä vuori. Ja sitten tää ei ollut ihan niin orgaaninen, koska mä en olisi osannut sitä, ellen mä olisi nähnyt yhdessä Souvenir Shopin kissamainoksessa sellainen kissan nimi eri kielillä, että se olisi Mashka tai Matska tai joku tällainen. Mut semmosia sanoja, tuleeko Lauri vielä muita mieleen? Tultiin rajan yli ja ollaan nyt Kroatian puolella. Laurin passi tippui tonne jonnekin alas, niin pitää muistaa ottaa se ennen kuin palautetaan autoja. Matka on ollut hyvä ja Srpski radiokin just vielä jaksaa, mutta kohta on aika siitä luopua. Villisika, villisika, villisika. Oh. Heippa auto. Hei hei. Me ollaan lentokoneessa. Helsingissä ollaan ja nyt matka jää muistojen teille ja palaamme siihen syömessämme. Peace. Oli hyvä matka.